tänä syksyn ruska on ollut tosi kaunis ja me nyt tultiin ihailemaan sitä tänne Kivinokkaa. Tää on täällä Helsingin Herttoniemessä sijaitsema tämmönen luonto- ja virkistysalue. Ja täällä on myös tommosia kesämaja, siirtolapuutarhatyyppisiä pikkumökkejä. Ja me nyt lähdettiin kiertämään tätä ensin niin päin, että mennään tohon hiekkarannalle ensiksi. Me ollaan kuvattu täältä myös aikaisemminkin retkivideo joskus talvella, oli 2018 helmikuussa. Et sillä oli kyllä tosi, mä muistan vieläkin sen, miten kylmä oli silloin. Sen lumikin narsku silloin jaloissa ja sitten videosta pystyy myös pongaamaan sen, että kun toi Kalasatamaan rakentuu noita torneja tai tornitaloja, mitä ne kutsuukaan niitä, niin siinä näkee, että se varmaan tuo ensimmäinenkään ei ole vielä kokonaan valmistunut, että se ei ole edes kohonnut tuohon, mihin se on nyt kohonnut tämän omaan mittaansa. Mutta aika hassu, että se kehittyy aika nopea kuitenkin. Että siitä on varmaan 1,5 vuotta, niin aika nopein saa rakennettua noin. Et nyt tossa näkyy horisontissa jo toi toinen rakenteilla oleva torni, niin sen verran on maisema muuttunut. Kalliossa vissiin näkyy tämmönen lappu, että siellä on niinku että nauloja. Nyt konnakaan on ne tai jostain lentänyt sinne tonne kalliolle ja sitten että vesi tai meri on niinku laskenut hirmu alas, niin nyt ne oikein niinku näkyy tuossa kallion päällä noita hirmuinen läjä tämmöisiä ruosteisia nauloja ja ruuveja. Niin, että Simo äsken huomasi ton varoituslapun ja sitten me mietittiin, että nauloja vedessä, mutta sitten me huomattiin, että se veden pinta onkin niin alhaalla, että niitä oli tosiaan, niin kuin, ensin niitä ei meinannut silmä nähdä, mutta sitten niitä oli ihan siis hulluja kasoja noita ruosteisia nauloja ja muita tommosia. Kun ensin me mietittiin, että miksi niitä ei ole niinku siivottu pois, mutta niitä olikin sitten loppujen lopuksi aika tosi paljon. Me ollaan käyty tässä hiekkarannalla myös uimassa ja sitten täällä on myös järjestetty semmosia ulkoilmaelokuvia, niin niissä ollaan tykätty käydä. No me jatketaan nyt tästä hiekkarannalta vielä vähän pidemmälle. Eli siellä on toinen uimarannan tyyppinen paikka ja tää polku kulkee myös tommosen Dallapekiven ohi, mistä puhuttiin siellä meidän Kivinokka-retkivideolla aikoinaan. Tällä kertaa ei nyt näkynyt hirveämmin mitään eläimiä. Viimeksi me nähtiin muutama tosi upea ja iso lintu, mutta... Niin. Harmi, kun nyt ei ollut sille. Muutama sorsa siellä oli. Niin oli. Tämä mun mielestä oli ihan kiva käydä kävelemässä tuolla. Ja oli just tämmönen syksyinen väriteema tuolla luonnossakin menossa just, että oli hirmu semmoista punaista ja ihan kaunista kun oli siellä. Mutta me jatketaan nyt sit matkaa. Nyt me mennään vielä käymässä ruokakaupassa. Et me yritetään aina, että me käydään 1 kerran viikossa kaupassa, niin yritetään aina ostaa kerralla koko viikon jutut, niin sitten ei tarvii koko aika käydä ja sitten ei tarvii miettiä joka päivä, että mitä tänään se olisi, kun on miettinyt jo valmiiksi. En tiedä, onko miinus tai plussapuoli, mutta ei ainakaan pysty silleen niin kuin ihan tajuttomasti ostamaan kaupasta mitään semmoista ylimääräistä, tai pitää hirveän tarkkaan miettiä, kun tuo jääkaappa on kuitenkin aika pieni, että sinne kuitenkaan ei niin kuin mahu silleen hirveän määrä semmoista niin kuin ylimääräistä, että pitää niin kuin tietää kuitenkin silleen sen viikon, mitä niin kuin tekee. Mutta sitten kyllä se viikon mittaan kyllä taas tyhjenee, että sitten se on kyllä ihan tyhjä taas. Sitten se niinku Elisa ottaa just sitä, että ei tule niin paljon niinku hävikkiä. Joku teistä joskus kommentoikin ja kyseli, että onko erilaista käydä nyt ruokakaupassa, niin onhan se vähän erilaista ja hassua, että voisit suoraan just olla kaupan pihalla ja tulla sitten takas pakuun ja pistää suoraan ruuat kaappiin ja jääkaappia paikoille. Sitten eroilla niinku just asuun semmoisen normitaloon tai asumiseen, niinku just, että pakastimen käyttöä pitää tosi paljon vähentää, kun se on niinku vaan tämmönen pieni laatikko, että sinne ei kyllä mahu paljon mitään.
Et se on kyllä tosi ainut semmoinen iso miinus. Mut muuten kyllä ollaan pärjätty tosi hyvin tolla. Eikä ollut mitään ongelmaa. Nyt on flunssat parantunut ja on vaihtunut taas syksystä melkein talveen. Että alkaa jo olla aika viileitä. Et lokakuu oli aika semmonen vilakka. Et nyt vaihtuu jo marraskuun puolelle. Ja just luki jossain, että taisi olla niinku lokakuu kylmin. Enemmän kylmä kuin yleensä. Ja se kyllä tuntuu. Ja marraskuu on ehkä se kamalin kuukausi vuodesta, että on vaan pimeätä ja sataa ja alkaa kylmenemään, niin vähän tyhmää, mutta et lokakuu oli kyllä tosi kaunis ja ruska ja kun on kauniit värit, mutta sitten kun alkaa tippua puista kokonaan pois, niin sitten tulee kyllä aika hankeeta. Niin. Niin, ja sitten aurinko kun alkaa vähenee, niin päivätkin menee hirmu nopeet. Ei kerkeä edes silmiä osaa melkein auki, niin on jo pimeätä taas. Se on kyllä ihan kamala, se pimeyden määrä. Tänään tännekin ehkä on luvattu niinku lumisadetta, mutta katsotaan nyt, että tuleeko se. Et tuskin se jää vielä maahan, mutta olisi kuitenkin nyt sit ensilumet jo pepen päälle. Jännää. Me ajettiin just nyt tänne keskustaan päin ja isolle parkkipaikalle ja Simo menee nyt parturiin. Sillä on tänään siis nimipäivä ja minä aamulla toivottelin sille vaan hyvää nimppariin, mutta nyt minä ajattelin tehdä sen parturin aikana salaa pienen kortin ja ruuan tänne meille valmiiksi, jos vaan ehin. Mutta Simon parturi kestää vaan jonkun 15-20 minuuttia, niin nyt on kiire. Jes, mie ehin ja nyt se kortti odottaa Simoa tuolla etupenkillä. Ei. Kiitos.